Heippa. Tänne on vähän niinku ihanaa ruokasuojaa. Tosin. Mä ihan se varhaisperunoita. Ja sitten tässä on lukoset tältä kaloista sipulia. Ihan tämmöistä kotona. Sipulia lukoset on tossa. Laitan tämmönen puoli tuntia suurkuntien kieluun. Rakkauden kattilassa. Tämmönen ihana höyrykattila. On lämpöinen tuo ystävä. Taikarakkauden, kun lämpöinen tuo ruokamieli aina on. Kun vaimo ja lapset tulee kotio, hyvää ruokaa. La mi friendo, I love you, oh kiss me you love me. Rakkauden kotiruoka lapsille aina. Vähöyry makkaraan, perunat ja keera, on perunat ja kultaiset. Ruoka koti tuo, koti ruoka aina, sydän lämpöinen. La mi food lavo, I love you, oh kiss me you lavo, I love me. Hyvä koti ruoka, tuomme taakun tuo, että voin kerrottaa, mitä löytyy kaapista rakkauden sydän tuo. Rakkauden koti ruoka on ystävä kuvaa, tottuna päivänä ja hetkessä. La mi food, käy vatsa. Thank you.